Lapsuus oli antiikin Roomassa epävarmaa ja vaarallistakin aikaa. Sairaudet koettelivat ja muutkin terveysriskit, kuten saastunut juomavesi, olivat erityisen vaarallisia pikkulapsille. On arvioitu, että noin puolet roomalaisista lapsista kuoli jo ennen 10. syntymäpäiväänsä. Erityisesti vauva-aika oli vaaroja täynnä. Noin kolmasosa lapsista menehtyi ensimmäisen elinvuotensa aikana. Lapsikuolleisuus ei ollut vain köyhempien kansanluokkien ongelma, vaan se kosketti kaikkia. Esimerkiksi keisari Markus Aureliuksella oli vaimonsa Faustinan kanssa jopa 13 lasta, mutta näistä vain 6, eli 10. syntymäpäivänsä saakka. Voikin siis sanoa, että huolenpidon lisäksi antiikin Roomassa tarvittiin runsaasti onnea, jotta lapset selvisivät aikuisikään saakka. Sairauksien ja onnettomuuksien lisäksi vastasyntynyttä saattoi uhata vaara hylätyksi tulemisesta. Lasten hylkäämistä ja tavan yleisyyttä antiikin yhteiskunnissa on toisinaan kenties liioiteltu, mutta totta on, että Roomassakin tätä tapahtui ja että yhteiskunnan rakenteet mahdollistivat sen. Isällä oli lapsiinsa absoluuttinen valta, eikä vanhemmilla ollut laillista velvoitetta ottaa vastaan jokaista lastaan ja huolehtia heistä kaikista. Erityisesti köyhempien kansanluokkien keskuudessa hylkäämisen syyt olivat lähes aina taloudellisia. Varat eivät yksinkertaisesti riittäneet ruokkimaan ylimääräistä suuta. Jonkun verran hylätyiksi päätyi myös esimerkiksi aviottomia lapsia. Lapset jätettiin usein paikkoihin, joista heidät oli helppo löytää, kuten teiden varsille tai muihin kulkupaikkoihin. Sieltä ohikulkijat saattoivat halutessaan poimia hylätyn lapsen huostaansa. Lapsen hylkääminen ei siis automaattisesti tarkoittanut tämän menehtymistä, mutta ei se helppoakaan kohtaloa luvannut. Useimmiten hylätyt lapset päätyivät orjiksi. Lapsuus oli siis vaarojen aikaa antiikin Roomassa, mutta on tärkeää muistaa, että se oli paljon muutakin. Pelit, leikki ja oppiminen kuuluivat lasten elämään antiikissa, siinä missä nykyäänkin. Myöskään perhesuhteiden lämpöä ja läheisyyttä ei sovi aliarvioida. Hautojen muistokirjoitukset kertovat sydäntä särkevästä kaipauksesta ja kiintymyksestä, jota vanhemmat tunsivat menetettyjä lapsiaan kohtaan. Lapset olivat tärkeitä myös muiston ja elämän jatkumon kannalta. Lasten kautta perheen nimi, koti ja omaisuus saattoivat siirtyä tuleville sukupolville. Lapsettomaksi jääminen puolestaan merkitsi unholaan painumista.